tämä on sellaista musan tekemistä, mikä on mun mielestä jotenkin virkistävää. Ei ole mitään, kellään ei ole mitään valtavia odotuksia, vaan tämä on niin kuin musisointia ilman mitään... Ilman mitään päämäärää. Tämä biisi siis alkoi tästä riffistä. Sitten tommonen melodia pyöri päässä siinä aamukahvilla ja tupakilla. Sitten mä aloin siitä tekemään tätä biisiä. Sitten kun piti keksiä kertosäin, niin sitten mä muistin yhden mun vanhan biisin, mistä ei ikinä tullut mitään. Niin sen biisin A-osa meni tällä. Mä huomasin, että se on hyvä kertsi tähän. Sitten nämä osat löysi toisensa ja sitten mä aloin kirjoittaa näitä sanoja, niin kuin näkyy tässä paperillakin on niin kuin sinisellä sekä punaisella että sinipunaisella tekstillä. Mä itse asiassa kyllä aloin kirjoittaa tätä heti alusta sillä meille kahdelle, että tämä on tämmöinen vuoropuhelu. Tämä totta, tämä tarina, paljastaa. Tarina tässä. Tyttöjen jutut on niin punaisella. Poikien jutut on sinisellä. Tourettes yhtyeen biisejä hän on levyttänyt sinä muun muassa sun edelliselle levylle. Ja joo, siellä on pari biisiä niin kuin ihan suoraan. Ja muutama biisi tulee sieltä varmasti seuraavalle mun bändin levylle, eli Melrosein levylle. Ja tiedän mitä niille biiseille loppujen lopuksi tapahtuu ja kuka niitä tulee esittämään, kunhan joku niitä esittää. Mutta ainakin nyt meillä on niin kuin hyvä foorumi ja hyvä syy esittää ne myös itse, koska tämä on kuitenkin se alkuperäinen kokoonpano, joka ne biisit on tehnyt. Koko porukka suhtautuu tähän nyt niin kuin yhteen keikkaan, mikä on tosi jotenkin juhlavaa. Ja sitten kun me ollaan valmiita ja päästään sinne lavalle, niin meillä on ainakin itsellä hyvä fiilis, meillä on hauskaa ja nautitaan siitä keikosta. Ja jos ei mitään ihmeitä tapahdu, niin käy kaikille muillekin.